Tervetuloa pelaamaan Mikael Agricola-aiheista mobiilipeliä Turun kirjamessuille 2016. Pelissä seikkaillaan Turun Mikael-hahmon johdatuksella Turun messukeskuksessa käyttäen apuna pelin alareunan valikkopalkista löytyvää messukeskuksen karttaa. Kartalle on merkattu valikoima messuosastoja, jotka on pelin aikana kierrettävä. Turun Mikael on kadottanut kirjansa sivuja ja niitä voi löytää messuosastoilta ratkomalla pelin sisällä erilaisia minipelejä. Pelin päävalikosta pelaaja pääsee aktivoimaan kameran. Pelaajan tehtävänä on skannata postikortteja tai julisteita, jotka on löydettävissä karttaan merkityiltä messuosastoilta. Kortti skannataan osoittamalla älypuhelimen tai tabletin kameraa kohti korttia. Skannaus avaa pelaajalle oven Agricolan ajan maailmaan. Ovi avautuu koskettamalla sitä ja pelaaja voi tarkastella maailmaa eri kuvakulmista. Koskettamalla näkymää pelaaja pääsee pelaamaan eri aihepiirien minipelejä. Tässä minipelissä Turun Mikael opastaa talonpojille ja matkaajille suomen kielen tavuttamista. Minipelien aiheet vaihtelevat asiapitoisista tietopaketeista kevyempiin pulmanratkontapeleihin. Kalastaja on nähnyt kirjan sivun lentävän tuulen mukana veteen, ja pelaajan tehtävänä on kalastaa sivu pohjasta. Pelejä ratkomalla pelaaja saa palkinnoksi palan satunnaista Agricola-tietoutta. Minipelit sisältävät myös opettavaista tietoutta. Pelaajalle annetaan ratkaistavaksi esimerkiksi äidinkieleen liittyviä tehtäviä. Turun Mikaelin jalanjäljissä pelaajan Turku-tietoutta mitataan myös Turun historiaan liittyvässä minipelissä. Pelaajalle on tarjolla myös Turku-aiheinen palapeli. Turun historiatietouden lisäksi pelissä on tarjolla tietovisa, joka sisältää muun muassa Agricolan ajan sanastoa. Moderneihin uudistuksiin tottunut Turun Mikael voi pelaajan avustuksella jakaa tietouttaan myös sosiaalisessa mediassa. Pelin kartan tai asetusvalikon kautta pääsee tutustumaan myös Lingsoft Oyn One Hour Words Agricola tunnissa sanastoon, joka sisältää aimoannoksen Agricola-tietoutta. Agricola-pelin on toteuttanut Turun ammattikorkeakoulun pelilaboratorio Turku Game Lab yhteistyössä Turun messukeskuksen ja Lingsoft Oyn kanssa Tekes-rahoitteisessa Fast Wow Boosting SME Business-projektissa.